Kuka ukko se siellä on? Kuka? Onko aalinko lasitti uudet pies? Niin. Siellä sitä katsellaan. Vähän katsellaan, kun isi on kalastanut. Vähän siinä katsotaan, kun isi kalasti vähän. Vähän olla ulkona, niin. Vaanulla siellä ajella ja katsellaan. Luonnon juttuja. Siellä on vene. Vene on siellä ja tahvo mennä sinne vette. No, täällä sitä vietellä tänne vappaa päivän. Mikä torstai se on, kailaa vaan mikä kelaa torstai vaan mikä. Mutta tiellä sitä olla ja kuunnellaan linnun laulua ja ollaan täällä luonnon ääressä. Joo. No, minä tässä tänään niin tuota vähän kuhaa pätkeä suonut, että tulevata jaksoa varten, että nyt on kuhaa ollut syönnillä. Niin. Onko se kuha ollut syönnillä? Onko? Onko se ollut syönnillä? Nyt on nopeat lasit. Nyt mennään nopeasti. Nyt on niin nopeat lasit päässä. Siinä on se juhannuskokko. Ja pitää tuonne rantaan sitä siirtää nuutusta. Tuosta niin. Suohan juhannuskokko. Niin. Laaturi pitää korjata, kun on irronnut tuosta toisesta kiinnikkeestä. Pitäis lyö kiinni tuonne. Ei lähde laituri karkkuun. Sieltä sitä tulla. Sieltä sitä tulla. Hirmu kyytiä. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Pojan kanssa siellä vietellä aikaa, kun vappaa päivä on. Niin. Isi on muuten aina päivällä töissä, niin ei kereitä silloin touhuta pihalla. Ja nyt ollaan täällä pihalla ja katsellaan maisemia. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Näin kuvia tunnelmia täältä.